Hei! Taustalla on käynnissä Turun keskiaikaisten markkinoiden näytelmän kenraaliharjoitus ja minä olen keskiajan tutkija Reimo Välimäki. Tosiaan, huomenna alkavat 21. keskiaikaiset markkinat, jotka vie yleisön vuoteen 1517. Sillä halutaan samalla juhlistaa Lutherin reformaation 500 merkkivuotta, vaikka toki täytyy sanoa, että Turussa ei silloin reformaatioon liittyen ihan kamalasti tapahtunut. Mutta ehkä yleisö voi näytelmästä jotain vihjeitä ja kuohuntaa jo löytää. Tässä näyttelijät hioo suoritustaan ja tuotanto laittaa paikkoja kuntoon. Samaan aikaan taustalla tehdään muutakin. Meillä on tavoitteena, että tulevaisuudessa keskiaikaiset markkinat vois kertoa historiasta vähän enemmän ja syvällisemmin. Ja avata hiukan, mitä kaikkea tuossa näytelmässä on. Nimittäin sitä, että vaikka siinä on paljon fiktiota ja keksittyä, jonka ohjaaja, käsikirjoittaja ja näyttelijät sinne luo, niin se kuitenkin perustuu tutkimustietoon ja kertoo paljon, jos ei tapahtuneesta, niin ainakin mahdollisesta tai todennäköisestä historiasta. Ja tuossa näytelmässä on tänäkin vuonna, niin kuin monen aikaisempana vuonna, myös näytelmä näytelmän sisällä. Tällä kertaa leikari-ilveilynä Konstantinopolin piiritys ja valloitus vuonna 1453. Me jonkun aikaa ohjaajan kanssa mietittiin, että otetaanko kyseinen kohtaus ikään kuin tällaisen ilveilyn kohteeksi. Pääosin sen takia, että islamin valloitusten historia on taas viime aikoina politisoitunut. Ennen kaikkea äärioikeiston historiakuvassa nähdään, että Eurooppa olisi samanlaisen uhan alla kuin Osmanien valloitusten aikaan. Tämä ei tietenkään tee oikeutta sen paremmin nykytilanteelle kuin sille varsin monimutkaiselle poliittiselle tilanteelle, joka vallitsi 1500-luvun alun Itämerellä ja Itä-Euroopassa. Päädyttiin kuitenkin, että otetaan kohtaus mukaan ennen kaikkea sen takia, että eurooppalaisten kokema turkkilaisten uhka, Türkengefahr, kuten saksalaiset sanovat, oli ihan olennainen osa 1400-luvun lopun, 1500-luvun alun eurooppalaisten mielenmaisemaa ja kulttuurihistoriaa. Ennen kaikkea Konstantinopolin valloituksen jälkeen 1453 turkkilaisesta tulee yhtäkkiä Euroopan ja kristikunnan arkkivihollisia, joita vastaan hyökätään lukemattomissa saarnoissa ja propagandakirjoituksissa. Ja vaikka me muistetaan kouluhistoriasta ajanjakso Euroopan avautumisena löytöretkien alkuna, niin varsinkin Keski-, Itä- ja Pohjois-Euroopassa katseet oli kyllä idässä eikä uudessa maailmassa. Esimerkiksi Martti Luther, joka kirjoitti varsin paljon, hädintuskin mainitsee eurooppalaisten löytämiä uusia alueita. Sen sijaan hän toistuvasti hyökkää turkkilaisia vastaan ja kirjoitti muun muassa, että vaikka paavi onkin antikristus, niin Turkki voidaan lisätä siihen niin, että paavi on antikristuksen henki ja Turkki on antikristuksen ruumis. No ihan tuollaista reformaation paavipilkkaa ei näytelmässä vielä nähdä, mutta kylläkin tuossa leikari-ilveilyssä onnistutaan nauramaan sekä sulttaani Mehmed II:lle, keisari Konstantinos XI että saamattomalle paavi Nikolaus V. Ja vaikka sen taustalla ei olekaan mitään yhtä keskiaikaista tekstiä, kyllä se tavoittaa jotain siitä 1500-luvun alapäähuumorin ja rahvaanomaisen ilmaisun grobianismus hengestä. No, joku voi kysyä, että tiesikö 1500-luvun turkulainen tai kiinnostiko häntä Konstantinopoli tai turkkilaiset? Kyllä tiesi ja kyllä kiinnosti. Kuten sanoin, ne uutiset Konstantinopolin kaatumisesta levisi varsin nopeasti. Kaiken lisäksi myös pohjoismaalaiset, ruotsalaiset, tanskalaiset ja saksalaiset ritarikunnan ritarit, kun he kävi sotaa, erityisesti venäläisiä vastaan, he pyrkivät jo tuossa vaiheessa esittämään, että venäläiset on melkein yhtä paha uhka kristikunnalle kuin mitä on turkkilaiset osmaanit. Ja tiedetäänpä se, että turkkilaisesta tuli haukkumanimi myös Pohjolassa. Tanskalaisten kuninkaan tiedetään kutsuneen Ruotsin Karl Knutin poikaa Pohjolan turkkilaiseksi. Eli ei ole mitenkään vaikea kuvitella, että 1500-luvun Turussa olisi esitetty näytelmää Konstantinopolin kaatumisesta, vaikkei meille siitä mitään tietoa ole säilynytkään. No, viholliskuva ja todellinen vihollinen on kovin eri asia, ja sen huomaavat myös näytelmän kuvitteelliset vuoden 1517 turkulaiset. Nimittäin se vihollinen tuli kovin usein läheltä. Näytelmä päättyy sotavalmisteluihin, mutta ei suinkaan turkkilaisia, vaan tanskalaisia vastaan. Tilanne Kalmarin unionissa kiristyy jälleen, kun Tanskan
Kristian II yritti ottaa Ruotsin hallintaansa valtakunnanhoitaja Sten Sture nuoremmalta, ja se herätti levottomuutta koko valtakunnan alueella. Voisikin ihan hyvin sanoa, että 1500-luvun eurooppalaiset ei suinkaan tarvinneet osmaanien apua ryöstääkseen, polttaakseen, raiskatakseen ja vallatakseen. Eli vaikka oli paljon puhetta turkkilaisten vaarasta, niin Euroopan kruunupäiden, niin Ranskan kuninkaan kuin saksalaisen keisarin intressit oli omalla takapihalla, eikä esimerkiksi Habsburgit voinut vastustaa sitä, että turkkilaisten valloitusten ansiosta he levitti omaa valtapiiriään Unkariin. Ja sama tapahtui täällä Pohjolassa. Se vihollinen tuli tuolta Tanskasta, ei suinkaan mistään kovin kaukaa.